Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa seuraamaan Let's Play eli Pelataan sarjaa. Minä olen Flojien ja pelaan tällä kanavalla kaikki omistamani pelit siinä järjestyksessä, kun olen ne itselleni saanut. Ja siinä vähän ennen Paravioon astumista 2010 ilmestyi Rockstarin legendaarinen lännen seikkailu Red Dead Redemption, ja kyllähän kun seurasin paikallista ja sen aikaista pelimediaa tästä ja samalla lailla kyllä odotin tätä peliä kuin varmasti moni muukin, kun tosiaan Rockstar kuitenkin yksi suurimmista pelifirmoista Grand Theft Auto-sarjan takana, suuri menestyjä ja paljon on rahaa varmasti tämän projektin takana, että todella hulppea seikkailu on tulossa. Ja varsinkin kun tällaisia lännen seikkailuja ei aikaisemmin aivan hirveästi ollut ylipäätänsäkään, tämmöisiä niin kuin oikein kunnon hyviä suurpelejä ei ollut ilmestynyt, niin johan tätä piti odottaa ja sitten tietenkin ostaa saman tien, kun se tuli. Ja valitettavasti sitten, jos nyt niin voi sanoa, niin nämä häät ja häämatkat ja kaikki muut siihen liittyvät, niin pisti tämän pelin todella pitkäksi ajaksi tauolle. Ja palasin sen parin sitten varmaan, olikohan vuotta myöhemmin vasta sitten, pelasin sen kokonansa sitten läpi ja sen jälkeen keräsin kaikki trofit muun muassa sieltä multiplayerista myöskin ja saavutin sen sitten. Onko se nyt Legend of the West, se platinatrofi sitten Red Dead Redemptionista? Ja aivan hirveästi en sen jälkeen ole peliin koskenut muuta kuin tietysti Undead Nightmare -lisärin kautta, niin nyt sitä suuremmalla innolla on hauska palata takaisin tämän lännen seikkailun pariin. Ja tämä on uudelleen tavallaan ajankohtaista nyt, kun jatko-osa on tätä kuvatessa viime syksynä ilmestynyt, että se on vielä aika uusi tapaus ja rikkonut paljon arvosteluennätyksiä, saanut todella hyviä arvosanoja ja muutenkin ilmeisesti itse en ole sitä vielä koskaan pelannut tätä kuvatessa, tarkoitus olisi, mutta ensin tietysti pelataan uudestaan tämä Red Dead Redemption 1. Täältä vaan aloitetaan seikkailu hyvillä mielin. New save game. Ja oikeastaan voitaisiin tässä heti alkajaisiksi ruveta vähän puhumaan siitä, että minkälaiseen lännen aikaan tämä oikein sijoittuu tämä Red Dead Redemption, kun kuitenkin toi niin sanottu spaketti western on niin kuin elokuvana semmoinen ihan oma lajityyppinsä ja hieman voi sanoa, että tämä heijastelee sitä tyyliä. Tietysti myös ollaan otettu hieman tämmöisiä omia vapauksia tässä mukaan. Joka tapauksessa taitaa olla siinä 1900-luvun alkua tämä, jolloin ruvetaan pikkuhiljaa tuolla Amerikan Yhdysvalloissa niin näitä viimeisiä rajaseutujakin tuoda sivilisaation ja muutenkin lakien alle. Ja päähahmona meillä häärii tämmönen entinen lainsuojaton John Marston, joka on siis yrittää saada sitten kaksi entistä jengiläiskaveriansa. Bill Williamson on yksi heistä, juuri tuossa lehdessä hänestä oli puhetta. Bill Williamsonin saada sitten kahleisiin, ja täällä näkyykin, että täällä on tämmöisiä poliisisetiä Marstonin mukana täällä Blackwaterin kaupungissa. Niin he ovat tällaisen uhkauksen John Marstonille antaneet, että jos et niitä entisiä jengikavereitasi saa edesvastuuseen, niin me pistetään sun perhepäiviltä. Eli John Marston entisenä lainsuojattomana sitten teki lopulta parannuksen ja aloitti oman tilan pitämisen. Ja siellä sitten vaimo ja poika myöskin ovat, mutta he ovat nyt valitettavasti panttivankina sitten. Ja sen johdosta sitten joutuu John Marston vähän pillin mukaan tanssimaan näiden virkavallan edustajien. Ja mitä muuta tästä ajanjaksosta voi sanoa, siis silloin kun
tuolla oli tuolla Amerikassa. Alun perin oli se itsenäistyminen, tapahtui silloin noista, oikeastaan voi sanoa, että brittivallan alta silloin 1700-luvulla, niin sitten alkoi tämä Yhdysvaltojen sisällissota 1800 pohjois- ja etelävaltioiden välillä, niin sitten sen jälkeen, kun se saatiin päätökseen, niin sen jälkeen ruvettiin oikeastaan asuttamaan ja tutkimaan näitä enemmän näitä länsiosia koko maasta, että oikeastaan voi sanoa, että siinä puhuttiin nimenomaan tämmöisistä rajaseuduista, että kun meni tämmöinen asutetun kansan tämmöinen raja meni jossakin vaiheessa ja alkoi tämmöinen erämaa sitten, siellä ei ollut mitään kaupunkeja eikä mitään, siellä asui intiaaneja ja muita alkuasukkaita sitten ja sitä pelättiin, koska siellä oli mahdollista joutua myös esimerkiksi jonkun puuman tai karhun tappamaksi, koska se oli sen verran villiä länttä sitten ihan sananmukaisesti. Ja tämä peli myöskin yksi tämmöinen, oikeastaan voi sanoa, että kantava teema, se, että täällä tämä niin kuin varsinainen villilänsi on jäämässä taakse, kun tämä kehitys ja ihmisten keksimät junanradat ja automobiilit, niin kuin tuossa alussa nähtiin, niin ne valtaa alaa täällä pikkuhiljaa, niin se justiin, että nämä John Marstonikin vanha Rosmo ja lainsuojat on täällä sitten saanut elää vapaata elämää oman possensa kanssa täällä rajaseuduilla ilman mitään lakeja ja muita tämmöisiä. Mutta nyt sitten pikkuhiljaa tässä 1900-luvun alussa niin halutaan vihdoin ja viimein tuoda, niin kuin täällä nyt tämä kanssamatkustajat täällä puhuvat, että tuodaan, kirkonmies puhuu, että tuodaan kristinuskoa tänne villeille. Ja sitten noi hienot rouvat tuolla puhuvat, että tänne pitää saada kunnon hallinto ja ajettua noi villit sitten pois hyvien ihmisten erestä jotenkin tuolla lailla. Niin. Siitä oikeastaan voi sanoakin, että kun 1900-luvun alussa, niin tämä oli tämä Amerikka oikeasti semmoinen land of opportunity, eli mahdollisuuksien maa, niin varmasti todella monella voi olla noissa omissa sukulaisissaan, itsellänikin on, taitaa olla isovanhemmat ainakin on tainneet käydä vähän onneaan etsimässä sitten Amerikasta. Esimerkiksi Paappa Vainaalla taisi olla semmoinen kahdeksankulmaisen piipun omaava Winchester-ase, joka oli Amerikasta tuotu tosin epäkunnossa koko sen ajan, kun mitä olen tiennyt sen olemassaolosta. Ja sitten lopulta perintönä, kun isämies sen sai, niin ilmeisesti sitten antoi poliisille purettavaksi, vaikka vähän ämpyilin vastaan, että tällä on kyllä jo antiikkiarvoakin, mutta se oli hänen päätöksensä. Mutta tästä nyt aloitetaan John Marstonilla pelaaminen sillä kurin, että käydään täältä saluunasta pikkusen hakemassa tietoja siitä, että mistä Bill Williamson voisi löytyä ja saataisiin tämä homma alkuunsa lopetettua sillä lailla, että saadaan vanha jengikaveri sieltä kuriin ja nuhteeseen ja sen koomin sitten pelastettua Marstonin vaimo ja poika. Ja täällä on kyllä, niin kuin sanottu, niin vaikka täällä nyt rupeaa olemaankin tämän Armadillon kaupunki, missä nyt tällä hetkellä ollaan, ja se Blackwater, niin sehän on oikein, niin kuin voi sanoa, että paljon vielä päässyt tässä sivistyneisyydessä korkeammalle tasolle kuin tämä täällä rajaseudulla oleva Armadillo ja nämä muut. Niin täällä pikkusen vielä vallitsee semmoiset ehkä oman käden oikeudet, etten sanoisi. Että mies pystyy tuolla saluunassa pistää kuulan kalloon vaikka sellaiselle tyypille, josta hän ei aivan hirveästi perusta. Revolveri meillä ainoastaan tällä hetkellä on käytössä.
Ja sen piti sanoa, että tämähän on aivan valtava peli. Muistaakseni joskus on kattonut speedrunin, joka on 5 tuntia kestänyt. Sillä lailla voi sanoa, että okei, että tämä niin kuin maailman nopeimmillakin niin kestää vähintään 5 tuntia. Niin jos tekee pelkästään noi pelin päätehtävät, niin ajattelin, että tehdään pelin päätehtävät ainoastaan. Tässä olisi kaiken maailman challengeja ja tässä olisi myöskin tämmöisiä stranger-missioneja, jotka on siis tämmöisiä sivutehtäviä. Voisi ottaa kiinni noita lainsuojattomia ja vartioida toisten ihmisten vaikka karjatilaa ja ties mitä kaikkea, niin täytyy sanoa, että tuota, en niitä varmastikaan rupea tekemään. Päätarinaa me vaan tässä pelataan ja sitten annetaan sitten tuota niin muitten olla. Muuten tässä kestäisi jouluun asti varmaan tässä pelailussa. Well, if you're fixing for some female company, you can do a lot worse than armadillo. Fine as cream gravy they are. Red Dead Redemption sekä ykkönen että kakkonen saaneet näistä visuaaleistaan aivan valtavasti kiitosta. Ja kyllähän tässä täytyy sanoa, että kun näitä jylhiä lännen maisemia kattelee, niin ei voi muuta kuin naatiskella. Ja tämä oli yksi semmoinen peli, joka ensimmäisiä Assassin's Creed-pelien ohella, niin kuin, joka oikeasti niin kuin, tiputti leuan lattiaan siinä vaiheessa, kun tätä HD-telkkarilla rupesin pelaamaan. Että ei tämä nyt vielä tänäkään päivänä, niin voi sanoa, että ei tämä niin kuin, sillä lailla kalpene kyllä. Tässä nämä tuotantoarvot ovat vallan hyvät ja varmaan Red Dead Redemption 2:een mennessä, niin varmaan tämä on ollut niin kuin esimerkiksi hevosten mallinnuksessa ja tämän ratsastuksen emuloimisessa, niin varmaan on ollut yksiä parhaita, ellei paras. Taas tuosta yksi kojootti. Kojootti saatiin. Pitäisikö meidän en jaksa nylkeä kojoottia. Sinne se jäi. Vielä me nyljetään kojootteja tässä pelissä. Ja siellä näkyykin Fort Mercerin päällä lintuja. Saataisko me niitä ammuttua? Saatais semmonen sharpshooter challenge aloitettua. Ja niitä challengeja ainakin yhden aion ihan kokonaisuudessaan suorittaa. Fort Mercer on tämmönen ilmeisestikin sitten joidenkin tuota rajaseutusotien. Täällä on nimittäin tämä New Austin, missä nyt tällä hetkellä ollaan, niin se on hyvin lähellä Meksikon rajaa, niin on ollut tämmöisiä levottomuuksia paljon siellä Meksikossa, niin kuin sekä tässä 1800-luvun lopulla että sitten sen jälkeen. Katsotaan, saataisiko tuolta. Lintu ammuttua ilmasta, niin saadaan aloittaa sharpshooter challengeit. Noin, ja nyt mennään tarinassa eteenpäin. Eli hän on ilmeisesti saanut sitten noilta poliiseilta, virkavallan edustajilta saanut vihje siitä, että toi Bill Williamson, joka hänen pitäisi nyt täältä löytää kuriin ja nuhteeseen, niin että hän on täällä Fort Mercerissä piileskelemässä, vaikka paikalliset ovat sitä mieltä, että tämä on ollut hylättynä tämä. Kyllähän toi tietysti toi soihtu, mikä tuossa ovella, niin vähän ehkä kertoo, että täällä jotakin elämää on, samoin kuin nuo lyhdyt tuolla. Mutta ei varmaan ole kenellekään yllätyksenä se, että Bill Williamson ei sieltä lähde tulemaan suosiolla, vaan sieltä ensimmäisenä vaan tuli luikkua osoitetaan John Marstonia kohtaan. That ain't fair, Bill. You were as my brother. I've come to try to save you. Ja Bill Boy ei ilmeisesti ole kauhean luottavainen ja muutenkin vissiin, kun on jatkanut lainsuojattomana sitten vielä senkin jälkeen, kun John Marston on astunut kaidalle polulle, niin vähän ehkä mennyt vintti vielä pimeäksi.
Bill, I implore you think about this. Täällä kun on saanut elää rauhassa rajaseudulla ilman lakeja, niin on kyllä raistanut miehen. Ja kyllähän toki suuri osa näistä ihmisistä täällä rajaseudulla niin on vähän tämmöisiä jollakin lailla joko latvasta lahoja tai muuten vaan tämmöisiä omalla laillaan villejä. Siinä mainitaan ensimmäistä kertaa Dutch, joka on siis ollut tämän jengin pomo vähän niin kuin, jossa kumpakin John Marston ja Bill Williamson ovat palvelleet. Ja sieltä melkein jo vedetään rivollivyöltä, mutta valitettavasti sieltä tulee kitusiin luoti, ja sehän nyt tietysti, kuten varmaan moni tietää, niin vatsaan ampuminen, niin sehän saattaa tietää jopa viikatemiehen käväisyä. Marstonilla käy kuitenkin tuuri, nimittäin tästä vierestä hevoskärryillä sattuu menemään läheisen karjatilan emäntä. Bonnie McFarlane. Ja he sitten Marstonin kyytiin ottavat. Tokikin helposti, niin kuten sanottu, niin vatsahaavat, ehkä aika isollakin prosentilla, ampumahaavat varsinkin, niin se voivat saada esimerkiksi suolistossa sen verran huonoa aikaan, että siitä ei ainakaan ton ajan konsteilla varmaan olisi selvinnyt olleskaan. Mutta sovitaan nyt näin, että se vain oli tämmöinen flesh wound, eikä ollenkaan sitten noita sisäelimiä tuhonnut, niin täältä John Marston herää uuteen päivään. Oot tarvinnut edes mitään hoitajaa tai vartijaa täällä nyt, että säilyykö hengissä koko mies. Mutta eihän tässä tokikaan tiedä, että kuinka kauan hän on täällä virunut. Voi olla, että hän on ollut jonkin sortin koomassa vaikka monta päivää, en tiedä. Mutta joka tapauksessa nyt alkaa olla jo vähän paremmassa hapessa. Couple days ago, okei, eli siinä meni oikeasti useampi päivä. Ja $15 jouduttiin maksaa. No, eiköhän me $15 pystytä kaivaa kuvetta, jos joudutaan tästä nyt maksamaan, mutta ilmeisesti Bonnie McFarlane on sen verran antelias emäntä, että hän ei tätä rahaa takaisin pyydä. Ja Miss McFarlane, hän on tosiaan täällä ihan pitää yllä tätä. Hänellä taisi olla, oliko niin, että oli useampia veljiäkin, mutta kaikki jonkin syyn takia sitten heittäneet henkeensä täällä villissä lännessä. Tai sitten lähteneet toisiin tehtäviin, heitä ei karjatilan pitäminen kiinnostanut. Now I'm gonna take my time and go after him the less kind way. Well, that sounds very fun. Eli nyt kun käytiin Bill Williamsonia vähän kyselemässä, että tulisiko suosiolla, hän ei tullut, niin nyt sitten lähdetään etsimään täältä New Austinista liittolaisia, jotka voisivat auttaa sitten tuonne Fort Merceriin hyökkäämisessä. Että yksistään se ei edes John Marstonilla onnistu, vaikka onkin legendaarinen lännen mies. Mutta ennen kuin siihen kohtaan päästään, niin tässä kyllä on vauhtia ja vaarallisia tilanteita, jos jonkinlaisia. Täällä on meidän ensimmäinen tämmöinen turvatalo, pieni mökkelöinen, josta voidaan esimerkiksi käydä hakemassa paukkuja täältä laatikosta, jos haluaa. Mutta Niin, revolveri löytyy. Olisiko täällä meille lintuja ammuttavaksi, niin saatais toi ensimmäinen sharpshooter challenge valmiiksi. Se olisi varsin mukavaa. Tää on vissi meidän heppa. Siellä menee
täällä on ihan oma juna-asema tällä Farleenin, McFarleenin rantsillä. Käydään pieni kierros tässä. Ei näy lintuja, niin ehkä me palataan takaisin sitten. Että tää on hieno peli vieläkin, pakko myöntää. Ja varmaan se on vielä sitten se Red Dead Redemption 2, niin se on uskomattoman paljon vielä hienompi, koska siinä on kumminkin melkein 10 vuotta tästäkin, tämänkin julkaisusta. No joo, eiköhän mennä Bonnien matkaan, ja hän varmaan antaa vähän paremmin vielä tota meille esittelyä tästä. Mr. Marston, back in the land of the living, I see. Figured it's about time I started paying back that $15. Well, no time to waste. The horses are saddled up over here. Joo, mä huomasin jo, että oli tota hevoset satuloituna ja pääsi ratsastamaan. Kuin Grand Theft Autoissakin, niin myös Red Dead Redemptionissa on todella paljon vaan sitä, että mennään paikasta A paikkaan B. Ja kuunnellaan vaan tätä turinaa, että melkein voi sanoa, että varmaan 50% kaikista tehtävistä on semmosia, että sitä vaan kuunnellaan ylipäätänsäkin tämmöistä dialogia. Mutta onneksi Rockstarin peleissä niin on todella hyvin kirjoitettu nämä dialogit, niin se ei haittaa kyllä yhtään. Voidaan nauttia siitä. Että toki välistä kyllä, silloin kun haluaisi vaan itse pelata, niin ei millään jaksaisi sitten välttämättä näitä pitkällisiä ratsastussessioita kerran dialogin, mutta jos on jaksanut Metal Gear Solidia pelata, niin tää ei ole kyllä mitään siihen verrattuna, että tässä saat sentään koko ajan ohjata sun hahmoas myös niiden dialogien. I'm no expert, but it certainly looks like a fine corral. I suspect you've stolen more horses than you've broken. Now where'd you get such an idea? First impressions are hard to erase. Kuten näkyy, niin täällä kun on Farleenin rantsillä, niin täällä on sekä oma juna-asema että oma siis sekatavarakauppa. Niin, sillä lailla hyvin toimeen tuleva. Itse neiti McFarlane, niin hän ei ole kauhean vakuuttunut siitä, että tämä lainsuojaton mies, että hän olisi sen verran kunnollinen, että hän voisi velkansa täällä maksaa, mutta kuitenkin antaa mahdollisuuden. Ei varmaan muuten olisi pelastanutkaan miestä. Ai, lähdetäänkö me johonkin patrollille? Tässä on pitkän pitkä, voi oikeastaan sanoa, että puolet pelistä on melkein sellaista niinku tutoriaalia, että ruvetaan pikkuhiljaa opettelemaan tätä peliä. How about a cold drink, Mr. Marston? Thank you, ma'am. Getting shot then riding a horse seems to take it out of you. I could use a rest. Tässä alussa opetellaan laittamaan tai ratsastamaan ja sitten laittamaan hevonen tuohon. Riukuhun kiinni ja muuta semmoista kivaa. Miss McFarlane. Remember me telling you about the trouble we've been having with rustlers and other undesirables? I do. Will you help me keep watch on the property? Ui, sieltä ensimmäinen kivääri. I want to see just who is trespassing on our land. This is a fine weapon. Come, let's head out. The country is really beautiful at around this time. Joo, ja nyt kun saatais sammuttua muutama lentävä lintu, niin saatais toi sharpshooter challenge valmiiksi, koska me saadaan tässä kohta puoliin. Katsotaanpas tältä valikosta journal sieltä challenge sharpshooter. Pitäisi vissiin 2 lintua vielä ampua lentävää, niin saatais seuraava. Satun tietämään, että seuraava sharpshooter-ränkki on nimittäin, pitää ampua 5 jänistä, ja me kohta päästään jänistä mettästämähän, niin
olisi kiva saada muutama lintu ammuttua, mutta niitä kyllä tulee vastaan todella paljon, että ei siitä jää kiinni, etteikö niin lintuja saisi ammuttua, mutta kun tässä kohta tulee pupuja vastaan, niin se olisi hienoa, että saisi kaksi kärpästä yhdellä iskulla. Thank you, Mr. Marston. I feel a lot happier someone's along with me. I feel a lot happier now I got a rifle. Well, with your trigger itch and my feminine intuition, we should make quite a team. Tässä. Come on! Täällä niitä pupuja taisi olla. Olikohan näin? Hei, onkohan näin muuten? Katsotaanpas täältä optionsista. Kyllä täällä autosentteri on. Tuntuu aivan niin kuin, että ei olisi. Tässä on tämmönen pieni ampumisassistentti. Eli sä oot lähellä ja tähtäät, niin tämä automaattisesti sitten hoitaa loput tämä tähtäys. Että muistan, että silloin kun ensimmäistä kertaa pelasin tätä, niin olin sillä, että no hoho, että onko tämä nyt jotakin tällaista nykypelien liirumlaarumia, että tässä autetaan tähtäyksessäkin. Mutta kyllä tässä sitten, kun eteenpäin meni ja tulee semmosia kuumia tulitaisteluja, niin siinä on kyllä helisemässä, jos sulla ei sitä autotähtäystä ole mukana. Ja se on, taitaa olla nykypäivää, että monissakin peleissä, että varsinkin tämmöisessä third person peleissä. Täällä kojotteja. Tuolla näkyy. Vie sitä kanaa. Vielä yksi. Siellä. Vie sitä kanaa. Pystyykö tämän nylkemään? Ei pysty nylkemään. Mitä ihmettä? Minä haluaisin ottaa tästä kojootin itselläni, mutta ei sitten. Ei sitten. Kiitos. Maybe Bill Williamson did get lucky after all. Luck didn't really come into it, miss. You're a useful man to have around the ranch, that's for sure. But don't think I've forgotten what brought you here. We'll do whatever we can to help you. I sure appreciate that, Miss McFarlane. Tässä nyt on ensimmäinen liittolainen, jonka John Marston saa täällä seikkailujensa aikana. Here we are. Tämmönen molemminpuolinen avunanto, yhteistyösopimus tulee Bonnie McFarlanein kanssa. Saatiin sieltä muutamat pupuset ja kojootit ammuttu. Kuten sanottu, niin hyvin pitkälti tällaista tutoriaalia on tämä alku vielä varmaan. Siis voi sanoa, että oikeastaan lähes koko tämä New Austinissa tapahtuvat pelin jutut on silikkaa tutoriaalia. Taas tuosta pikkusen paukkuja täältä. Tosiaan täällä on olemassa tämmönen fame ja sitten honor-mittari, joka tuota niin meille osaa kertoa sellaista, että niin toi fame, kun saa tarpeeksi korkealle, niin saa sitten kaupoista alennuksia ja muutenkin niin kohdellaan paremmin. Ja sitten taas toi honor ja dishonor mittari, niin se on taas semmonen, että tuota niin se kanssa vaikuttaa sun kohteluun. Nukutaan vielä hetken aikaa, koska Farlinin seuraavan tehtävän voi ottaa vasta sitten vastaan aamulla, kun tuota kello on tarpeeksi paljon ja aurinko on noussut.
tässä on todella vaikeaa, ainakin oman kokemukseni mukaan, niin saada sitä honor-mittaria niin sinne miinuksen puolelle, koska aina kun sä suoritat näitä tehtäviä, niin sä saat siitä lisää honor-pisteitä. Se on paljon helpompaa elää tämmöisenä kunnian miehenä kuin se, että olisi tämmöinen Oh, Mr. Marston. How are you doing? Häirikkö. I'm well, Miss McFarlane. Suoranainen rosmo. Well, I'm fine. Thank you. So, how are your ribs? Fine. A little sore, but apart from a couple extra scars, it'll be as nothing happened. Marston on saanut niin paljon jo naarmuja. Naamahankin, en tiedä mikä on raapaassu, onko karhu vai mikä on käynyt kämmentä antamassa. No, miss, I did not. Well, why not, if you don't mind me asking? I certainly don't mind you asking, if you don't mind me not telling. Ja Marstoni ei halua sitä kertoa, että hän on löysässä hirressä virkavallan puolelta sen suhteen, että elääkö hänen vaimonsa ja poikansa sitten. Nyt pitää saada Bill Williamsonin jengi kuriin ja nuhteeseen. Mutta ilmeisesti tässä nyt on tarkoitus Miss McFarlane ja suojella sitten tämän johdosta, että hän ei sitten sekaantuisi tähän. I'm no city man, miss. Yeah, but I saw you get on the train at Blackwater. Niin joo, McFarlane oli tosiaan siellä junassa mukana siinä alkuanimaatiossa, kun päästihin tänne lännen maille ylipäätänsäkin. Oh, you won't be. I'll race you right now. If it makes you happy. We'll see. Ja nopean ratsastuksen tutoriaali seuraa nyt, kun lähdetään Bonnie McFarlanein kanssa kisaamaan. Ja sehän nyt on ihan selvä juttu. Vautsi, siinä on muuten hepan väri vaihtunut Bonniella. Niin se nyt on ihan selvää, että me ei kyllä nyt tätä ainakaan suostuta häviämään, ei sitten millään. On the count of three. Three, two, one. Mutta se on niin kuin hevosen ratsastus muissakin peleissä. On muuten aika hidas hevonen tällä Marstonilla. Tää yrittää juosta näitä teitä pitkin, että päästäis vähän kovempaan. Mutta Bonnie vie tämän tilan ihan täysin epäreilua. Jotta! Ei kyllä ilman taistelua näköjään luovuta tämän. Menes nyt siitä alas. Ei, nyt kyllä kävi ohoraasesti. Taas tosta. Mitä? Kävikö tässä niin, että joku Jestaksen puuma hyökkäs kimppuun ja tappoi hevosen? Jaa. Ei auta kuin yrittää uudestaan. Mutta joo, tosiaan tässä on... tuolla vasemmalla näkyy tuolla kartassa, niin siellä on hevosen staminamittari. Ja sen puitteissa pitäisi yrittää nyt voittaa sitten tämä... En tiedä, onko tämä nyt kun hevonen menetettiin, niin tämä mikä meidän alla nyt on, niin onko se tämä Marstonin oma hevonen? Vai onko tämä nyt sitten joku tämmönen säälihevonen, joka saatiin sitten sen menehtymisen myötä? Koska tämä tuntuu jotenkin hirveän hitaalta. Edelleenkään en tiedä, mihinkä ihmeeseen tuossa tuli menehdyttyä tuossa äskettäin. Yritetään nyt pysyä neidon perässä ja vaikka jopa voittaa. Mutta muistan, että on varmaan joskus aikoinaan, niin taisi olla niin, että tästä ei voittoa hellinny.
pysyä tällä tiellä. Vaan päästäis, noin sitä päästiin ohitte asti, mutta vaan pidetään tämä. Pidetään tämä johtoasema tässä, pitää pysyä tiellä ja... Seurataan savukiehkuroita. Helpommin sanottu kuin tehty. Varsinkin näin kirkkaassa auringonvalossa. Saadaan pidettyä tämä hevosen täysi vauhti päällä, niin eiköhän tämä tästä. Eiköhän tämä tästä. On pitkä enää maaliin, sieltä näkyy jo. Sieltä näkyy jo. Et tule sieltä! Mä kiilaan. Siellä on maali. Jihaa! Sillä ei varmasti ole minkäänlaista merkitystä, että kuka tässä nyt voittaa vai häviää, mutta... Tulipahan nyt voitettua. That was fun. Sure. You know, you should go pay the marshal a visit. No ensimmäinen prioriteetti, niin voisi olla kyllä vähän nopeamman hevosen hommaaminen. Onneksi tässä pystyy tietenkin pienen tutoriaalin jälkeen, niin... On mahdollista sitten hevosia myös itsellensä tuolta villistä luonnosta löytää. Otetaanpas Bonnieta täällä niin kauan kuin vaan mahdollista. Ja sen jälkeen vasta mennään Marshallia tapaamaan. Se on paikallinen seriffi tuolla armadillossa sitten, joka saattaa ehkä sitten auttaa Bill Williamsonin syyn takeiseksi viemisessä. Oi jättä, minäkö saan ohjata tätä kärryä. Drive the wagon to Armadillo. You're looking much better, considering you're almost hienoahan tämä on. Tämä ensimmäisen kerran, kun Armadillo on tällä hevoskärryllä aikoinaan laskeuduin täältä. Tämä on tällaisella vähän korkeammassa maastossa tämä McFarlanein ranchi, niin täältä kun sitten laskeudun, ottaas tuolta. I can't think of any other way to stay safe. Gonna have to have more bullets than Armadillo at this rate. What about you? Have you ever given up hope altogether? Hope hasn't really entered into it. No, en osunut. En ollut tarpeeksi sharpshooter vielä. I can't really say I understand you. I can't always say I do. You're not even shooting at anything. You're remarkably stupid. Ollut tarpeeksi sarpsuhter vielä. No niin, nyt. Seuraavaksi pupuja sinne. Niin, minkäs jäinkään? Niin, tosiaan kun tänne laaksoon ensimmäistä kertaa näillä McFarlanein kärryillä ajelin, niin voi sanoa, että olin lopullisesti myyty. Että tämä jo... Heti pystyin sanoa, että varmasti yksi parhaista peleistä koskaan, mitä oon pelannut. Mielenkiintoisia tarinoita kyllä tulee välillä, vaikka tosiaan tässä itse gameplayssä ei aivan hirveästi ole, vaan ohjataan näitä hevoskärryjä, joita on muuten aika hankala ohjata silleen, koska tää toimii sillä lailla niinku realistisesti, että hevoset kääntyy ensin ja sen jälkeen vasta kääntyy tämä kärry, että ei ole täysin yksinkertaista tuo ohjaaminen. Täällä ollaan.
So this is Armadillo. Ja se on varmaan kuin tämmönen ensimmäinen tämmönen, no, tämä on kyläpahanen, mutta kuitenkin täällä rajaseudulla tämmönen isompi asutuskeskus, niin... Niin, tämä kun oli ensimmäinen tämmönen kylä, johonka on tutustunut, niin kyllä tässä on semmonen niin kuin jäänyt hyvät vibat tästä ihan alusta lähtien. Ehkä tykkään eniten tästä Armadillosta, jos ei nyt Blackwateria lasketa, se on ehkä vielä mukavampi. Mutta sinne ei toki päästä vielä pitkään aikaan. Käydään ostamassa vähän lääkettä täältä. Medisin ilmaiseksi vielä kaiken lisäksi. Well, thanks for driving me. It was nice to be able to enjoy the view for once, and a little company never hurts now and again. You're more than welcome, miss. Least I can do. Ja nyt kuinka ollakkaan, kun ollaan täällä Armadillossa sopivasti, niin voitaisiin ehkä tehdä muutama Marshallin tehtävä, käydä tutustumassa tähän paikalliseen lain ylläpitäjään. Oi että. Alle tunti Red Dead Redemption ja jo ensimmäinen hevonen menehtynyt. Lisää kunniaa. Onko nyt niin, että Bonniellekin pääsisi tekemään tehtävän? No mennään tekemään Bonnielle. Ei nyt vielä sekaannuta tähän lainvalvontaan tässä vaiheessa. Noni, vieppäs mut McFarlanein ranchille, hyvä ystävä. Ai niin, ei ole rahaa. No niin, ehkä Marshallilta sitten saa rahaa. Siihen vaan jäi Marstoni istuskelemaan, että vien nyt, mutta minkäs teet, kun ei ole rahaa. Ja nyt päästään seuraamaan Armadillon poliittisia totuuksia. Seriffin toimisto, jossa on, onko täällä nyt kolmekko selliä täällä vai ei kaksko niitä vaan ainoastaan on, ja sitten toisessa niistä nukkuu ilmeisestikin sitten lainvalvoja itse, eli siellä ainakin toi rinnassa oleva tähti. My name's John Marston. You wanted to speak to me. Kertoo siitä, että hän täällä lakia valvoo. I guess because we're both in the business of the law. You that fella from the train company? No, I'm from Fort Mercer. Fort Mercer. You them. Oi, jos siellä melkein jo tulee. Calm down. Go on, shoot him, showdown. Come what you getting cute with me, boy? What's going on here? I got me one of them Williamson boys. I got me one of them idiots who give marshals a bad name. Täällä on ilmeisesti nyt sitten tämä varsinainen seriffi, tämä vanhempi mies. Siellä paikalla oleva, kaltereiden takana oleva vangin suureksi harmiksi, niin ei pistetty tätä nuorempaa komissaariota päiviltä. Yes, sir, Mr. Johnson, sir. And you. Oh, I done seen enough of your hide around here, friend. Ei kauhean hyvällä jalalla alkanut tämäkään yhteistyö. What are you doing here, Mr. Marston? Apart from frightening my deputies. I'm here to capture or kill Bill Williamson. Ilmeisesti okay. Myös... Can you help me? Seriffi
naureskelee asialle, että tuota niin, niin Bill Williamsoni nyt pitäisi saada kiinni tai tappaa, että sen verran on. Bill Williamson and his boys have tended to keep themselves away from my town. On tuota hänen ulottumattomissaan, koska hän ei kuitenkaan armadilloa ilmeisestikään piinaa. My job is to keep this town safe, not clean up all of these three counties. It's hard enough around here. Ja ehkä siinä on tämmöinen niin viisauden siemen ehkä, että mies ymmärtää, että jos hän rupeaa ryppyilemään väärille henkilöille, niin voi hyvinkin olla, että tämä tuota, niin asutuskeskus sitten helposti kohtaa tuhonsa. My cause is to keep this town from turning into a living hell for the folks who live here. Whole world has problems, mister. Ja on kuitenkin näitä jotka pitää tätä lakia yllä, niin on kuitenkin sen verran vähän, ja Bill Williamsonin jengissä on paljon hampaisiin asti aseistettuja rosmoja. I got a bunch of cattle rustlers out near Box Canyon need shutting down. Not forgetting the gang that keeps murdering homesteaders. Mutta nyt sitten ilmeisestikin sitten on tämmöisiä vähän pienempiä tekijöitä, jotka ovat häirinneet armadillon rauhaa, ja heidän sitten tuominen kuriin ja nuhteeseen niin on tämän meidän seriffimme. Intresseissä, ja kunhan saisi apua John Marstonilta, niin sen jälkeen sitten voisi ehkä Bill Williamsonin kanssakin tehdä jotakin. Ja John aikoo nyt sitten luottamuksen ansaita. Sinne jää meidän vanki virumaa. Come on then, Marston. Follow me. Saluunaan. Hold up, boy. Täällähän me ollaankin käyty jo yhden kerran. Is the dumb rat bastard now? Let's follow him. Eli onko tämä nyt sitten, mikähän jengi tämä oli, kun tämä Bollard Twins vai mikä tämä oli tämä? Mount up, Marston. Walton's our man. God damn it, he's on to it. Sieltä se koni saapuu. Waltonin uijottavahan oli nopea hevonen. Kuten sanottu, niin bugeja on tässä pelissä yllättävän paljon. Myöskin. Mutta muistan, että olikohan se joku pelaajalehden arvostelu vai miten se oli, että kun siinä olivat peliä pelanneet siinä, tekivät arvostelua, niin oliko niin, että oli hevoskärryt lentäneet johonkin taivaan tuuliin, ja siitä sitten oli kommenttina vaan, että se on vaan hienoa Rockstar-meininkiä, tai GTA-meininkiä, että lentää vaunut taivaisiin, että he eivät sitä pitäneet mitenkään pahana. Kyllähän se ehkä pikkuisen tätä lännen immersiota syö, mutta toki kyllähän tämä nyt niin kuin sillä lailla kuitenkin selkeästi on tämmönen third person shooter peli, että ei siinä mitään, mutta todella hienosti rakennettu semmoinen. Varjostustehtävä aluksi, että katsotaan, että mihinkä se Waltonin, ei suinkaan Daltonin, vaan Waltonin. Ui, nyt paljastuttiin. Damn. Take cover. Ensimmäinen varsinainen tuli taistelu. Move up to that wagon on your right. I'll cover you. There's one behind the crate. Take him down. Ensimmäinen varsinainen taistelu. Ei suinkaan viimeinen. Get to that crate. I got you covered. Watch out for that bastard behind the rock. No niin, tiukka tutoriaali, että ei voi edes mennä nopeammin, mitä haluaisit. Tällä on niin kuin järjestyksessä, mitä tämä peli määrää. Että siinä. Mitä, vieläkö täällä on joku? Jeehaa! Jeehaa! Nice
I'd have preferred him to swing, but I guess beggars can't be choosers. At least we got the son of a bitch. Siinä oli meidän ensimmäinen seriffitehtävä, ja näitäkin kyllä riittää. Nor did I, my friend, I can promise you that. I'll see you soon, Mr. Marston. Ensimmäiset luottamuksen siemenet kylvetty. Niin, kuinkas kaukana. Ui, että olisiko täällä parempia hevosia? Olisiko nämä parempia kuin oma hevonen? Katsotaan, kuinka pitkä matka on tonne Armadilloon. No ei kauhean pitkä. Sinne voi mennä ihan hevosella. Ei tarvitse käyttää mitään pikamatkustusta tai mitään. Onhan tuo... Ui, pupu Jussikka! Sharpshooter Challenge. Kyllä. Ja senkin takia kannattaa aika paljon harrastaa justiin tätä ihan paikasta toiseen ratsastamista. Että tuota justiin voi näitä tehdä näitä challengeja sitten tässä matkan varrella. Voin kertoa, että sellainen challenge, mitä en tule tekemään. Niin on se... Onko se nyt Survivalist Challenge, jossa on siis tarkoitus niitä kaikenlaisia kukkia kerätä täältä. Se on tylsää jatkuvasti hypätä hevosen selästä pois ja poimia niitä kukkia. Et sen niillä oikeastaan mitään tee. Mikähän tuolla? Siellä on joku ruumis. Täällä voi oikeasti olla täällä rajaseudulla, kun tää on vähän tätä oman käden oikeutta, niin kaikenlaisia kohtaamisia tulee, että välillä on hevosryöstöjä ja välillä on joku välien selvittely käynnissä ja kaikkea tämmöstä. Käydään vielä vähän marssalia tapaamassa täällä ja tuota, niin sen jälkeen voitais lopettaa oikeastaan tältä kerralta ja ensi kerralla sitten täyttä menoa ja meininkiä sitten alusta loppuun. Ei tarvitse mitään näitä alkusysteemejä niin paljoa tutoriaaleja sun muita kärsiä. Ja puhelimekin oli keksitty 1900-luvun alussa, kyllä, mutta ne näköjään toimivat vähän sitten suuntaa antavasti välillä. Se on kyllä, jos ruvetaan miettimään 1900-lukua, että kuinka tavallaan niin kuin alkeellista se elämä silloin oli omalla tavallaan, mutta siellä on paljon myös kaikkia tämmöisiä alkeellisia keksintöjä oli tehty. Ja tosiaan niin kuin näkyi, niin autot oli keksitty ja junat oli jo kauan aikaa puksuttanut ja niin edespäin. Ja täällä on eräs vielä näistä seriffin miehistä. Ja tämä oli nyt sitten Bollard Gang, tämä, joka siellä asustelee siellä Pikes Bassin. Mennään pistämään vähän bollardeja nuhteeseen. It'd be my pleasure. Elikkä Valttonin jengi, niin en usko, että siinä nyt oli koko Valttonin jengi siellä, missä käytiin Seriffin kanssa vähän räiskimässä. Mutta ainakin siitä saatiin pikkusen annettua heille verinen nenä niin sanotusti. Ja nyt sitten katsotaan, miten käy Bollardin porukalle. You have begun earning loyalty of your mount. Niin siitä saa sitten lisää staminaa. No joo, se kuulostaa todella mukavalta.
Äläs nyt jää kuule Marsu sinne. Sinne tuota niin. Taakse vaan tuota. Hoidetaan tämä homma yhdessä. Joo joo. Stay with us, Marston. You never know. Ballard twins might have set up an ambush. Are you sure where's the Ballard twins, Eli? Sure as shoot. I didn't know those boys any place. Eli se Pike's Basin, niin se on semmoinen, taitaa olla, myöhemmin pääsee sinne ammuskelemaan ihan tämmöiseen, niin kuin, onkohan se toi, se on lainsuojattomien hideoutti. Onko niitä 6 kappaletta ainakin taitaa olla tässä pelissä semmoisia, että mitkä vaan voi käydä puhdistamassa, jos haluaa. Niin yksi tämmöinen puhdistus, niin tapahtuu nyt sitten tässä ihan tämän päätarinan myötä, kun mennään tänne kanjoniin. Minä ohjaan tätä possea. Se on, siinä olet aivan oikeassa. Let's go. Head to the fort. Be ready, boys. We're probably gonna be outnumbered. And those bastards ain't short on firepower neither. Let's see how many there are. If we can take them alive, good. If not, smoke the sons of bitches. Music to my ears, Marshall. Music to my ears. Ui, sieltä tuli heti. Äläpäs yritä. Minä voin mennä vähän edeltä, niin tulkaa te sitten perästä. Minä en jaksa odottaa teitä hidastelijoita. Sieltä sitä tullaan. Otetaan tuosta vähän lisää kiväärin paukkuja. Kuka täällä on valmiiksi on jo kuolleena? Sinne jäi kiven taakse. Tässä voi siis tehdä myös tällaisia... Voi mennä close and personal, niin sanotusti. Mutta sitten myöhemmin tässä, jos vaan onnistuu, niin voi mennä myös sillä lailla close and personal, että ampuu lähietäisyydeltä leukaan esimerkiksi vihollista. Mennään tähän hetkeksi ottamaan vähän lukua sen verran. Paljon saatiin tuossa osumaa. You really want to die, friend? Taas vähän suojaan tuohon. Terppa! Noin. Tuolla lailla. Seuraava. Siellä näin. Taas mennään, rupeaa sen verran ruutu punertamaan, että tietää, että nyt jos ei vähän rauhoitu, niin saa kohta hengetönnä maata. Joo, minä hoidin kuule. Hoidin hommat. Minkäs nyt sitten? Kertokaa te. Ui, siellä on lisää. Headshot. Harvinainen headshotti. Reloaded.
sieltä. Nyt on taas sen verran punainen ruutu, että täytyy ottaa ihan varovammin. Are you kidding me? Hold up! Let's stay in one group. Ei mitään. Kyllä minä voin tämän hoitaa. Täältä on niin hyvä näkyvyys. Stealthy as you can, boys. Sorry, mä aloitin jo tämän. Pikku räiskinnän. Onpas kestävä. Ei meinaa millään. Millään luovuttaa. Siinä on yksi. Kasuaalisti yhdellä kädellä räiskii. Joo joo. Sinä kun olit vielä hengissä. Niin täällä oli panttivankejakin. Tämä on totta. Just get them cattle back safe. All right. Oh, thank you. Oh, thank you so much. Thank you. Eli karjavarkaita. Nämä olivat nämä Bollardin gängi. Now, about Williamson. I'll do what I can. You know, as you can see, this country is infested with all manner of scum. Say that again. But one other thing, Marston, Mr. Johnson, sir, is Mr. Wes Dickens. He's missing. No niin, ja seuraavaksi sitten saamme kuulla tämmöisestä seuraavasta hahmosta, josta John Marston sitten tulee saamaan apua, nimittäin Mr. Wes Dickens. Kyseessä on tämmöinen eliksiirien ja mikstuurien myyjä, hieman tämmöinen huijari. Huijari mies, mutta myös tämä koijari, niin häneltä löytyy myös sitten ystäviä, jotka voivat auttaa. Ja sitten hänellä itselläänkin on sitten tavaroita, joita voidaan käyttää, kunhan vaan tarpeeksi tehdään tehtäviä, niin sitten tuonne Fort Merceriin hyökätessä. Mutta sekin on vielä kaukana edessäpäin. Voisin kuvitella, että Fort Merceriin ei varmaan päästä ennen kuin tästä ollaan muutama tunteroinen eteenpäin menty. Mutta tuota nyt tosiaan voitaisiin lähteä tallentamaan. Tallentamaan ja jatkaa sitten seuraavalla kerralla. Ei muuta kuin kommentteihin vaan kaikki, kirjoittakaa, että mitkä ovat omat kokemuksenne Red Dead Redemptionista. Sehän on tunnetusti niin kuin ylipäätänsäkin Rockstarin pelit kovin useasti ovat, niin oman aikansa myydyimpiä ja rakastetuimpia pelejä. Eli täältä otetaas tosta, oliko täällä muuten jänö? Vai mikä täällä juoksi? Ei tainnut olla jänis. Otetaan basic campsite ja tallennetaan tähän, niin ei muuta kuin seuraavalla kerralla sitten. Voitaisiin West Dickensihin tutustua ja sitten tehdä myös noita Bonnie McFarlanein tehtäviä tuolla McFarlanein rantsillä. Mutta tällä kertaa täältä tähän hienoa, että ollaan saatu tämä lännen seikkailu alkuunsa. Minä olen Flojien, me näemme seuraavalla kerralla. Se on moi!